Oikein paljon tervetuloa Bioshik Infinitin tänne juttuin, hyvät naiset ja herrat. Vending machines in Colombia sell many types of useful supplies, kuule minä tiiän. Eli tässä niinku pitäis tankata sitten juttuja ennen kuin lähdetään. Oh my god! Vaihdon asetta tossa äkkiä, se olikin F toi käyttäminen eikä E. Mä en vieläkään tiedä miten näitä health kittejä käytetään, mutta eikä se haittaa. Ei ollut tarvetta, ku menee vaan kuolee. Taas mä painon tota E:tä. Eikä pystytä ostamaan mitään noita. No, ei sitten varmaan ostella mitään, häivytään tänne. Kyllä vaan, lähdemme alueelta pois. Onni, sain achievementin. Welcome to Monument Island. No, kiitos vaan todella paljon. Okei, tämmönen... Mukavan, jotenkin trooppisen näköinen paikka tuli semmonen fiilis tästä. Täytyy vähän volyymiä pistää. Kuulenkin jotain tästä pelistä. Hyvää päivää, millä mä pääsen sisälle? The order shall prevail. The boldest measures are the safest. Oh, tuollahan on tommonen jutska. Höblä! Kenes päälle mä hyppään? On niin paljon kuin... Mikäs nyt on? On nyt on lauantai-aamu. Kello on joku 10 tai 9 tai 11 tai jotain. Jotain semmoista. En hirveästi kattellu. En oo varmaan niinku ikinä eläessäni nauhoittanut tälleen aamulla. Hurjaa. Niinku tän lähemmäs täydellistä ihmistä en tuu varmaan koskaan pääsee. Niinku heräilen. Ihmisten aikaa ja tälleen jopa. I guess even in a restricted area, these crackers need someone to clean the floors. Those politicians and scientists don't bother about what they say around me, because I'm some half-leaded colored boy. But I can tell they scared out of their wits by that thing they got locked upstairs, yes sir. They got a tiger by the tail, and they don't know whether to hang on or run. Mikä toi mahtoi olla tommonen... Okei, Z-tasta saa tämmösen modin päälle. Joo, kattelin tuolla vähän noita asetuksia. Tai mitä noi oli. Noi keyboard mappingit. Jos tää olisi Bioshock 1 tai 2, niin tohon voisi vetää elektroboltia ja sit jotain hurjaa tapahtuisi. Koht tulee joku päälle. Nyt on ihan niinku tämmönen Bioshockimainen tunnelma jopa. Ihan niin kysyin itse itseltäni samaa. Morfologiaa. Jotain pituutta varmaan tässä kattellaan. Hirveä Tesla coil siellä. Danger. Do not speak to the specimen. Mikä specimen meillä on täällä? Hello, hello. Pullataan tosta. Onks nää spesimenei? Herra jästäs. Runokirja muuttui vihreäksi, kun siihen pisti sähköä. Mikä tää on? Siitä tuli joku lakana. Mites tuo hyppää? Mitä tapahtuu? En tiedä. En mä halua kokeilla. Täällä on jotain hyviä juttuja. Saltit on täynnä, mutta syödään sitä silti, kun emme varmaan tänne takaisin tulla. Aha! Hui, uskaltaako tänne mennä? Kyllä vähän uskaltaa. Mr. Thompson, sir, I replaced the entire fuse bank's ass. And the lights were all in working order last night. Last night, let it go again. We go through boxes of fuses every day as of late. Just in the siphon alone, I don't... something's happening! Hei, tässä ei varmaan käytetä mitään tuollaisia health packeja. Et siitä vaan niinku hiilataan noilla, kun niitä löytyy. Mennäks tänne istuu?
Ai täällä hommaillaan Elisabetille näitä juttuja. Ai ne, ne kuule sähköttää sitä ja tälleen. Elisabet on semmonen spesimen. Mitä elokuvia kattellaan täällä? Ah, tiede-elokuvia. Tiede-elokuvia. Laitetaan päälle. Joo. Hihi. Se on Elisabet. Varmaan. Ihan ahdistuneena jossain vaultissa. Specimen investigeittaa koodeja. Pelaa jotain ihan hullua ristikkoa tossa. Pelaa ristikkoa, en mä tiedä, tekee ristikkoa. Specimen maalaa. Maalaa jotain Pisan kaltevaa, kun Eiffeltorni se taitaa olla. Specimen laulaa. Ei kyllä kuulu specimeni laulua. Mutta varmaan tosi nätisti laulaa kyllä. Siitä huolimatta. Specimen tanssii. Specimenillä on oikein sulavat kauniit tanssiliikkeet. Specimen voisi mennä vaikka tanssimaan tähtösten kanssa. Ja specimen on valkoinen. Ei näe, ei specimen tee mitään ja me lähdemme pois. Täällä on joku red light district. Tää avasin ovenksi. Mitä siellä näkyy? En tiedä. Ovi oli vähän ujo, meni heti kiinni kun katoin. Ei, pistä vaan se musiikki päältä, se oli mukava. Tää on tämmönen valokuva jutskahuone. Oho! Vähän hieno. Kattelit tohon suuntaan, sit niinku tolleen takapäin search ja sit ton deskin. Aika hienosti. Hienosti hoidettu juttu. Nyt lähdetään tänne. Hyvää päivää. Joko täällä on joku? It is one thing to imagine one's future, and another to see it. Toi shieldi on aika... Ei kun se onkin vaan tossa neljässä noin. Kahdessa. Pistetään siihen nyt vielä toi viides. Sitten sen jälkeen voidaan taas pistää noita muita. But Elizabeth shall sow those seeds, not I. I will fall before the job is done. Mitä hitto se imee sinne? Shall take up my mantle. The Lord is calling me home. I feel his love in every tune. Nää jotain kaiuttimia, vai mitä hittoa nää? Ei kun ei toi kyllä mitään kaiutinta vaadi. En mä tiedä mitä ne tekee. Knowing that Elizabeth will take my earthly place. But the false shepherd jännä. Is coming. Jännä juttu. Miten se tähän menee? Ei yhtään mitään. I will not board that train until she is safe from his deceptions. Aa, päästään hissiin. Onks tää hissi? On se hissi. Ihanaa. Mihin suuntaan me nyt sit mentiin? En tiedä, ei oikein käynyt selville tosta. Varmaan alas, kun toi yläjuttu on tommonen hassu. Terve. Uskaltaako pullata sitä? Specimen observaatiopaikka. No pullataan sitä. Pääseekö täältä observaan? Ei oo specimen missään. Siinä se on soitellut jotain huilua ja trumpettia. Specimen tracker. No aktivoidaan. Ai ja hirveä pervo säkin oot. Specimen on varmasti siellä dressing roomissa. Miksi sä laitat aseen pois? Ei pysty käyttämään asetta. No parempi olisi sitten, ettei tuu ketään päällekään täältä. Pring pring! Let me through! Joko on... Eiku pullaa sitä. Siellä meillä on specimen. Terve! Ah, se on olevinaan peili. Joo.
No niin, millä me nyt saadaan se tosta? Pääsenkö eteenpäin? Pääsenkö taaksepäin? En pääse. Pitää vaan kattella spesimeniä siis. Spesimen juoksi pois. Nyt varmaan päästään eteenpäin. Kyllä. Spesimen on dining roomissa. Ilmeisesti tällä hetkellä. La la la. Siellä on spesimen. Tykkää tosta Pariisista varmaan aika paljon. Mitä se tekee jotain portaaleita? Jedin revanssi. Se on kuin minun pikkukoiran revanssi sitten siellä. Se on piirrellyt noit lintuja. Joo, ei sit varmaan kannata välittää. Ei muuta kuin, että se tekee jotain portaaleja johonkin helvettiin. Ja päästään sieltä hirveitä demoneita. Eipä se haittaa, ei. No mikä nyt on niin kauheita? Paitsi että pitää juosta tämmöisissä paikoissa. Hei, tää on toi nainen. Toisista niistä. Mitä on tullut vastaan vähän joka paikassa. Open the door. Voi kauheeta. Holy shit. Alright. I can do this. Holy shit, man. Mä haluun tonne päälle. On muuten, joo, ihan turvallinen paikka ja silleen. Ring ring. Nyt näyttää epäilyttävältä. Sinne varmaan pitää mennä. No mennään. Joo. No moro. Älä heittele tollasin. Knock it off. Stop it. Will you stop it? Not here to hurt you. Who are you? My name is DeWitt. I'm a friend. Come to get you out of here. Get away. Tommosta väkivaltaa enkö suvaitse, että kirjoilla hakata. Itse en ole muuta kuin ampunut jonkun miljoona ihmistä tähän mennessä. You don't want to be here when he gets here. Just a minute, I'm getting dressed. Get you out of here. There's no way out, trust me, I've looked. Stop it, you're too impatient, that's enough. What about this? What about it? This is the way out, isn't it? Give it to me. Lähdetäänkö täältä? Joo. Onkohan toisi joku songbird, joka huutelee? It's a way out. Mennään. Tee siitä vähän isompi nyt jutkasta, niin mäkin mahdun. Älä hei mene sinne, hyvänen aika. Fuck. Mistä mä pääsen pois? Ajaa, sen saa auki tolleen. No mennä tähkiä sinne sitten. I'm coming! Oh, ba-ba-da-ba-da-ba. We'll see about that. Voit sä juosta? Et voi juosta, kun pitää kävellä. Ei muuta kuin pikkusen kiire on. Noni, nyt en tiiä. Hei, nyt ei oo aika kysellä kysymyksiä, kun nyt lähdetään täältä. Nyt saa ammuskellakin jotain. Hei, voitko liikkuu? Call the elevator. What? The hell is press the button? Ei tulis ikinä mieleeni. Kutsuks se hissi nyt siitä vai mitä täältä tapahtuu? They were watching me? Joo. Why? Why did they put me in here? What am I? Sinä olet spesimen. You're the girl who's getting out of this tower.
Onks hissi tulos? No, sieltä tuli hissi jo. Mene pois! Mene pois! Shoo! Niin se elipsapetti meni, siinähän se on. Se blokkaa mut tänne nurkkaan, hei älä vitti. Mä oon jumissa, koska sä oot siinä, no niin kiitos. Sinne näköjään mennään. Ja ei jäädä ehkä jumiin. Tänne se varmaan jokin meni, mihin se mahtoi mennä? Ehkä tänne. Joo, tänne kun tää on niin pimeä, mä en näe täällä mitään. Apua. Okei, okay, avaa sä meille se ovi. Tuleeko se sieltä? Oh yeah, päästään ulkoilmaan taas. Up, up and away we shall go. Save tuli tohon kohtaan, aika hullu paikka seivata. Siellä meni se lintu vissiin. Tai sit joku ilmavalas. En tiedä onko semmonen. No niin, mistä täältä ensin mennään? Ei mihinkään. Jaa, sinne lähetti. Nyt joku skyhookkilaini sitten tästä onkin. No niin, just sieltä, hyvä. Hyvä juttu. Se se likkaa. Ha. Aika kova musiikki. Onkin tämmönen teknobiitti, tämmönen tuk lintu mahtaa mennä? En oo nähnyt sitä jonkin 3 vuoteen. Siinä se näköjään meni. Aika hyödytön. Niin se tämmönen niinku ihan selkeä niinku kohde sillä menee täällä tosi helposti nähtävissä ja varsinkin, joo. Niin kun, siis joku lintu saisi ihan oikeesti tosi helposti napattua tollasen jutskan. Blö. Noniin, johan se tuli. Se olikin tommonen vesisaalistaja lintu. No ilman kun se ei ilmasta saanut mitään otettu. Vai onko sittenkään? Ja kyllä paine vähän nyt kävi hänen kohtalokseen. Taas ollaan päiväunilla täällä. Mr. DeWitt, nyt älä nuku siellä saatanan lattialla, kun nousit ylös siitä. Ai, Elisabettikin on täällä. I know what my mission is. Anna! Who the fuck is Anna? Valaistuminen tapahtui. Hyvää huomenta. Mulla on ihan samanlainen olo nyt keväällä aina kun herään aamulla. Et ihan kuin olisi jostain kuolleesta tullut, kun on niin kauhea allergia. Just vetelin tänään silmätippoja niin pirusti naamaa, tai siis silmää. Meiltä vähän naamallekin tuli, kun ei ikinä silmissä pysy silleen kunnolla, mutta joo. Siellä meni joku lintu tuolla taivaalla. Toinenkin. Kummallisen näköisiä harsolintuja. Tai sitten jotenkin vaan valaistuu. Heippa. Uusi valaistuminen. Tapahtuuko nyt herääminen? Toivottavasti. Siinä nyt lokka ja varmaan paskonut naamalle niin pirusti. Nyt tuli save tähän. Nyt voidaan jättää jaksoja ensi kerralla. Lähdetään hakemaan Elisabettia. Just kun löydettiin se, niin nyt se on taas hukassa. Joo, kiitti kun katsoit. Me nähdään seuraavan jakson parissa sitten joskus. Ja tälleen. Joo. Hyvää päivänjatkoa. Moro.